No niin, Jaakoblen, tervetuloa uuden videon pari sun jaopa tässä ja Äriä taas jatketaan täällä pikkusen synkä oloissa merkeissä ollaan divisionan viimeisenä. Vaikkakaan playoff-paikkaa ei hirviä matka oo, mutta kyllä tämä niinku muutoksia vähän niinku huutaa. Ja näitä ongelmakohtia täällä on esimerkiksi maalinteossa, jos mennä... No, tämä on toki laajalle rintamalle muodostunut tämä meidän maalinteko osasta, että täällä ei kuitenkaan ole 4 kaveria, jotka on nollassa maalissa, ja niistäkin 2 on käytännössä koko ajan pelaavia. Pisteiden valossa yksikään kaveri ei ole piste per pelitahissa, Lindholm Keller on lähellä. Eli ykkösketju nyt on ihan ok, Puljärvi, Mäntsi ja Payne toimii siinä kakkossa, mutta toi Kadrin alaku oli varsinkin hias. Meidän täytyy ehkä muutama peli vielä katsoa, mutta nyt on erittäin todennäköistä, että tämä Kadri laitetaan muualle. 9 pistettä. 18 peli ei vastaa palkkanauhaa, varsinkin kun miinustakin on tullut tuohon 9 täppää. Pulju on kuitenkin kakkosketjussa plussalla. Itse asiassa onkohan pulju kolmosessa, en tiedä, en muista. Ja sitten tämä on aika taas tasaista puurtamista täältä kaikilla muilla. Ei vaikuta kovin hyvältä, jos meidän oikeastaan 5 jätkää, meillä on vaan plussan puolella, kaikki muut on miinusmiehiä. Maalivahteja, kun katsotaan, Markström jälleen heikko kausi tulossa. Lankinen pesee toki todella lyhyellä otannalla. Aivan täysin Markströmiä tässä kilpailussa. Ja uratilaisesti, kun katsotaan, niin kyllähän tämä on selkeästi tämä käyrä. 3 kautta Markströmiltä me nostan aikaa lujaastikin alaspäin, jos mietitään tätä 2-1-2-2 kautta. Niin silloin oltiin vesinä keskustelussa. Tässä taisi olla se homma, että Kudrow ja Kätsäkki lähti pois Kälkäristä. Että tietysti tuotanto toiseen päähän ja varmaan semmoinen pelivirtaus on kääntynyt pikkusen enemmän tuonne Kälkärin päätyyn. Mutta ei hyvältä näytä, että ollaan tuolla 90 tuntumassa ja päästettiin maalin keskustelussa. Kerrokin pyörii tuolla 3 paremmalla puolella tai huonommalla puolella, miten se nyt haluaa ottaa. Ja sitten jos tämä käännetään vielä ihan tylysti niin tilastoiksi täältä koko liigan osalta, eli ykkösmaalivahteista Jakob Markströmi on täällä. Onko se nyt 7. vai 8. viimeinen tai heikoin ykkösmaalivahti tällä hetkellä? Sitten kun jäännetään päästettyihin maaleihin, niin täälläkin ollaan ihan kärkipäässä. Toki laukauksikin tulee ihan kohtalaisen paljon vastaan tällä hetkellä, mutta Markströmillä oli myös se, että 2 kauteen ei ole yhtään 0 peliä esimerkiksi myöskään tullut, joka on aika hälyttävää. Jos kaveri pelaa 60 peliä kauteen eikä yhtään kertaa onnistu pitää maalia tyhjänä, niin on aika surullista ja synkkää, joten muutoksia on luvassa. Viimeksi simuloitin tähän Saints-peliin. Oli ehkä vähän turhaa simuloitu näin pitkälle, koska me tätä ensimmäistä peliä nyt pelataan nimenomaan sen takia, että haetaan vähän muutoksia joukkueeseen. Joten simuloijan tuonne Chicago-peliin semmonen puoli kuukautta eteenpäin. Siinä on aika hyvä katsoa sitten, että missä meidän jätkät menee. Niinku ihan oikeesti. Backlundi ei oo tyytyväinen. Yllättävää. Kyllä me Backlundia tässä uskotaan. Valamennukseen voitais tehdä muutosta. No joo, toki meillä on vähän keltanokka koutsi, mutta siellä markkinoilla ei kyllä parempaa oo. Joten ehkä me lähetään kuitenkin. Pistetään tuo, että me top 6 yritetään nyt muokata. Lähetään Backlundi joukkueen kapteeni antaa vähän merkkiä, niin lähdetään hyvin pikaisesti tekemään näitä muutoksia sitten. Nopsaa kurkataan täältä rosteri. Ykkösketju ei tarvi muutosta. Mäntsiä penki on pelannut hyvin. Pulju toimii tuossa kolmosessa 5+8. Noin silläkin 20 peliä. Matselin 0+10. Matselista ei ehkä tarvinnut sitä maaleista olla huolissaan, jos niinku vertaa ihan oikeesti NHL. Vaikka tähänkin kauteen, niin puhutaan kuitenkin ehkä jopa suomalaiset tai NHL parhaasta kiekon jakajasta. Eihän se maaleja tee oikeestikaan. Joten Kadri tai sitten Mäntsi ja Peininkin olisi ei ehkä lähöllään, mutta voisi olla tavallaan putuamassa jopa sen kolmosketjun rooli. En tiedä mitä tehdään Pudinjärvelle, sillä on niin edullinen sopimus, että sitä ei kyllä kannattaisi kaupata tässä vaiheessa. Sitä ensinnäkin katsoa, että kuka on Kadrista kiinnostunut. Bostoni, Colorado. No Colorado totta kai, me haluaa vanha jätkää sinne takaisin. Siellä ei vaan tai olla meille semmoista kaveria, että me niin kovinkaan mielellään otettais. Nitsuskin voisi olla mielenkiintoinen. On piste per pelitahin pelaaja tällä hetkellä Coloradossa. 29 kaverilla ikkää ja pitkä oli sopparikin vielä. Onko muita? Dallas, sielläkin on palakkaton kanssa vähän ongelmaa. Mutta siellä ei kyllä sitten ole ihan ketä me haluttaisiin. Vai Johnstoni. Muuten olisi kyllä ehdottomasti kokeilemisen arvoinen kaveri, mutta shoutouttia TCPlle. Ei kuitenkaan vetä ihan täysin samalla rosterilla näitä meidän omia sarjoja,
joten ei lähdetä sitä hakemaan tuolta. Sam Bennett, no se on kyllä pelannut huonosti. Carter Verheegi, 5+13 Verheegilläkin. Silläkin loppuu soppari, että se voi olla aika kallis kaveri jopa tämän kauan jälkeen. Ja Nick Suzuki, olisiko siinä? Se ei kyllä tuo meille sitä maalintekovoimaa, mitä vaikka Nitsuskin voisi tuoda, mutta Nick Suzuki kakkosketju. Kyllähän meillä keskikaista paranisi aika huomattavasti, kun me tuotolla onnistuttaisiin saamaan. Täytyy miettiä tuota vielä. Nashvillekin olisi kiinnostunut. Philip Forsberg, sekin olisi 30 kaveri, mutta ihan taatusti lyö pisteitä kyllä uuniin. Siinähän on aika sellainen kauppa. Matt Barzal, Nassim Kadri, Noah Hanifin ja Scott Mayfield. Voi perse, että olisi kovaa kauppa. Koitetaan päikseen. Siitä. Ei mene silläkään. Kuinka korkea tuo arvo oikein on? Miten me jotain Parsalia mukaan saa tuolta joukkueesta ulos? Miltä se näyttää, jos me heitettäis tuohon tuo Nick Suzuki? Näinhän se menisi varmaan läpi, mutta joku me halutaan tuohon, niin... No ei se kokeile, sillähän se selviää. Todella houkuttelevaa. No, elikkä ei kiinnosta. Pitäis olla joku toinen pakki. Ja sitten voisi kokeilla sitä Nitsuskinia. Meillä on 2-8 se kakkoskierroksen varaus tässä vielä. No tällä kettää joukkoita, kyllä olisi niinku vaikka palakkakatossakin tilaa. Ja me annetaan Suzukista se 281. Koitetaan sitä kakkosen ensin, kun alkoi jännittää. 282. Noniin. Vittu fakit, viekää kaikki. Ei. Läheskään riittävä. No miten niin, se ei ole läheskään riittävä. Ei siltikään ole riittävä. Ei niinku läheskään. No se kolmospikki. Ei. Siitä. Me koitetaan nyt sitä kakkospikkiä vielä tähän. Läheskään riittävä. Se on se 281 ja nyt. Ei jumalauta, ei mene kaupaksi. Ei sitten millään. Robert Thomas. Menisikö sillä? Ei mene. Me ollaan aivan tukossa tämän meidän saatana paskajoukkueen kanssa, kun ei kukkaan ei halua meidän pelaajia. Ei niinku voi oikein mihinkään edes dumpata näitä jätkiä. Mistä ei saa tarpeeksi hyvää kauppaa irti. Siis ei, me ei saa ihan oikeesti ketään kaupaksi. Tää nyt tilanne alkaa olla pikkuhiljaa se, että me joudutaan heittämään tuo Backlundin helvettiin tästä joukkueesta. Yritetään saadaanko me tuo Koriperi haettua täällä tällä Sarankovicilla. Tuohon voitais yrittää kuitenkin laittaa vielä joku varausvuoro meille kavereksi vaikka ensi kesältä kolmonen, tai pari vuoden päästä kesältä kolmonen. Ei mene sillä. Miten vitone? No sieltä meni. No niin, Koriperi saatiin, päästiin tuosta yhdestä hetkestä vihdoin eroon. Katsotaan taas ihan mielenkiinnosta tällä etsikauppajutulla, että onko meillä mitään mahdollista saa edes Kadria. Onko kukaan kiinnostunut sitä millään tavalla? Vittu Siversoni, ei. Se on vähän niinku rasite. Iso rasite tälle joukkueelle tällä hetkellä. Siis me tehdäänkin näin, me heitetään Kadri ykköseen, Lindholmi kakkoseen. Koska nyt me pistetään Kadri näyteikkunaan, jos me saatais se overallia lyhyellä tähtäimellä nostettua. Ja sitten löydettäis sille joku kauppa. Se on meidän suunnitelma nyt. Master plan. Sitten simuloija. Joulukuu. Se oli mikä se oli, tuo Chicago. Nassim Kadri, no vittu sietää ollakin, kun me ei päästä susta eroon. Voi helvetti. Ei, nyt se vielä masentuki kaiken lisäksi. Ei se olisi vakavilla asioilla leikkiä, mutta kyllä tämä nyt vähän ärsyttää. Otin kahden ottelun voittoputkessa ja sitten taas tukkaa. Ollaan nyt sarjassa tai omassa divisioonassa kuuentena. Siinä 3 pisteen päässä Krakenista, joka on menossa villikortilta playereihin tällä hetkellä. 10-7. Siellä tehtiin maaleja. Mikä Bill Kesselin kadonnut kaksosveli? Ei. Ja sieltä tulee taas voittoa. Nyt näyttää hyvältä. Muutama ottelun voitto, mutta se Vancouver, no sitten taas palataan todellisuuteen ja hävitää se peli. Sehän ei varmaan saanut se Kadri sitten mitään aikaa sinne ykkössä ennen kuin meni loukkaantumaan. Nyt tietenkin loukkaantunutta miestäkin on pikkusen haastavaa kaupata, mutta koitetaan. Ei löydy kauppoja tällä hetkellä. Voisi vähän nyt pelottaa, että mä joudun jollain pakettidiilillä heittää sen sitten ulos. Kyllä se niin, että Kadria ei tässä vaiheessa saa kaupattua, ei sitten millään. En ymmärrä, miten se voi olla niin kauhean vaikea. No, ei se auta, mennään sitten tuota peliin. Se pelihän voisi olla samaan divarin joukkuetta vastaan. Ja Seattle Krakenin kanssa lähtenyt tapellaan aika samoista sijoituksista sinne. Chicago voitto.
ja sieltä tulee nyt Kadrikin takaisin. Vegasia vastaan sieltä tulee melkoinen turpasauna ja saman tien loukkaantuu sitten seuraava kaveri. Pari tappiota putkee aika isoilla lukemilla ja Daxeltakin, tai Daxeista saadaan sitten välissä voitto. Ja no edelleen ollaan peräytysten Krakenin jälkeen, mutta toki me ollaan nyt täpän verran sitten eellä. Mutta tässä voisi olla sitten se seuraava peli, mihin lähetään. Lähetään koittaa tämmöstä. Lähetään vähän kääntää hakemaan meille sitä kakkosentteri Dubua. Ja sehän rymähtää läpi niin, että heilahtaa. Nyt me haetaan sitten taas meille maalivahtia. Noi, siitä. Olisiko Jeremy Swayman meille vielä maaliväiksi? Kyllä! Noi, päästiin taas parista turhasta kaverista eroon. Tai turhasta ja turhasta, sitä voi olla montaa mieltä. Täällä nyt mennään hetken aikaa eteenpäin ja sitten voi olla, että en tiedä ruvetaanko jopa Dustin Wolfilla sitten etsiä meille laituria, mutta nyt hypätään Seattle-pelin kimppuun. Nyt on tehty isoja liikkeitä. Ja jälleen ollaan Calgaryn kotiluolassa, Scottie Bank Saddle Domeissa. Ja täällä on mökki täynnä. Hyvää pössis. Kaikki on tullut katsoa uusia hankintoja, kun iso divisionaottelu Seattle Krakenia vastaan käynnistyy. Siitä kun kiekko putoaa samaten jäähän aloitustappiolla, lähdetään liikenteeseen kiekko Larssonille, joka samaten levittää Jared McCannille. Maddie Berniers ei pääse viiva yli, nyt kuitenkin Berniers uudestaan kiekon kanssa. Hyvä levitys Mäkkään, nyt purjehtii Mäkkään keskeltä läpi, jos Weimani ottaa ensimmäisen ison torjunnan Eberle ajaa maalille. Oi, oi, viime hetkellä tulee sinne Seattle mailla maali eteen ja tökkää kiekon pois. Andersson ampuu maskia, ei oo siinä. Larsson löytää sitä Bjorkstrandin ja Bjorkstrand ampuu patjoihin, se kolahtaa. Weimani kuitenkin siivoaa maali edusta. D'Angelo. Ai nyt D'Angelo menettää Burakovskille pahasti viivassa kiekko ja Burakovski painaa läpi. Saa myös laukauksen aikaa. Schwartz nyt tulee Seattle 3-1 ja Jaare Schwartz vie Seattle myös samalla johtoa. Jack Bogos ja vanhan alle karvo tulee laukoo tulisesti. Seila vapaille nousi ja sitten on Borgenin vilipoka läpi ajossa, mutta ei osu, ei osu. Meidän pikku törmäys tulla, mutta ei mitään. Tane jälleen vastassa. Jaha, sitten tulee, olisiko ryntäämisiä paikka vai mikä se oli, kyynärpää taklausta näyttää Jerome Poirille. Tuomari Dubualle, joka lähtee välittömästi vastahyökkäykseen. Hakee, hakee hyvin etukulmaa jälleen. Toki Grubauer tämä hyvin torjuu myös. Oi, sitten on hyvä prässi. Oi, kun käytetään patjan kautta Backlundi. Ja nyt tulee sitten Seattle kolmella yhtä vastaan. Vantaver pelataan Shane Wrightille, joka ei saa kiekkoa maaliin. Kostisberger pienessä kulmassa, Swayman torjuu. Seattlella ja meidän puolustusalueella Burakovski ja irtopala on tarjolla. Swayman ottaa tärkeitä torjuntia. Winston ja näin tulee Cartier, Studencik. Studencik Larsson, Cartier ja irtokiekko on maalissa sitten lopun kaiken. Mitä sanomaton kaveri, Ty Cartier. Vie Seattlen tässä vaiheessa 2-0 johtoa. Studencik. Vieläkö kertaalle? Ei, siihen päättyy. Ensimmäinen erä, me oltiin ehkä paremmilla, no en tiedä oltiinko paremmilla paikoilla, mutta tuntuu, että oltiin ehkä vähän kuitenkin pelin päällä. Laukaukset kuitenkin Seattlelle 12-10 ja maalit 2-0, joten ei tässä auta paljon omia kehuskella. Toinen erä käyntiin. Lindholm aloituksessa, Berniers vastassa, Berniers ottaa myös aloitusvoito. Ja Keller hakee ilmaveivillä. Ei osu. Lindholm. Poirin, anteeksi, Eberle! Ja Eberle, hän nasauttaa kiekon myös reppuun. Miten mä katsoin, että se oli Poirin, onkohan sillä 17 numeroista vai mikä? Mutta Jordan Eberle, maali vanhaa seuraa vastaan. Kiekko tyylikkäästi ylähyllylle. Tulin, oli Eberle laukaus, toki se on aina tiettykin, että sieltä kyllä tykki lähtee, kun paikka aukenee. Kohees Weimän tämä torjuu ja sitten pitkä syöttö Kellerille. Keller pystyy pitämään kiekon hallussa. Pikku harhautus, oi oi, kun oli pikku kivaa ja siinä tarjotaan, mutta ei. Yrittää siinä vähän pikku kivaa ja Poirilta kovaa taklausta. Tanev heittää kiekon päätyy. Matseli nyt alimpana miehenä, kun Tanev tulee jo maali eteen kiekon kanssa. Dan siirto eteenpäin Tolvasille, jälleen tulee Seattle 2-1 Tolvaselta tyylikäs syöttö Studenitsille, joka pystyy ohittamaan Swaymanin huonosti puolustettu tilanne. Ja nelosketju Seattlelta jälleen rokottaa Cartier. Haula elää nyt siinä nukaa, herranen aika, Studenits ja 4-1. Ja näin, Krakenin nelosketjulle kolmas maali tähän iltaan. Koronaat on välittömästi Larssonin kanssa taistelemassa kiekosta, Koronaat ottaa myös kiekon. Koronaatto.
viivassa Bogosian. Ja Shen ampuu sinne maski Backlund irtopalaa. Perry laukoo lämäärillä sitä sentin päästä. Olisi voinut ehkä ottaa rauhassa haltuunkin ja nostaa kiekko niin kattoo niin vanhana hyvinä päivinä. Ja nyt karkaa Backlund. Mikä on Backlundin ratkaisu? Vie kämmenelle ja tolppaa kyllä. Pitkä vaihto Perrylläkin alla. Loistavaa syöttö Anderson. Keller. Keller rajaa maalille. Lindholm eikä osu. Osuu sittenkin. Mistä se livahtaa? Mistä livahtaa? Elias Lindholm kaventaa ottelu 4-2. 9 maalit tälle kautta ruotsalaisen sentterille. Siellä se jää pomppimaan Grubauerin taakse ja puolustus ei siivoa. Ai se Grubauer vielä ite painaa tuosta tommosen kivaan sivuun potku. Sitä kiekko pomppaa sitten maaliin. Viimeistä vie tästä toisesta erästä Yamamotolla. Vielä on paikka! Kääntää se Lindholmille suoraan. Ja siihen päättyy toinen erä. Sanottako ne, että kaikki on vielä auki, kun kolmanteen erään lähdetään. Aika tiukkaa peliä. 18-19 laukaukset. Taklaukset 19-35. Tiukkaa vääntöä. Kiva lähteä kattoo, mihin me pystytään vielä tässä kolmannessa ja ratkaisevassa erässä. Anderson, Jani Kurde. Ja sitten kampitusrangaistusta. Seuraavaksi päästään taas todistamaan sieltä Krakenin ylivoimaa. Harmi, kun ei statistiikkaa nähty, että kuinka tehokas se on tällä kaudella ollut. Mutta eiköhän tässä päästä puolustelemaan Backlund. Backlund ja pelaa hienosti DeAngelolle, ei kuitenkaan onnistu. Ja Bogosia hakee lättyä sinne toiselle puolelle ja sitten ajetaan lujaa maalille. Estämisrangaistusta näytetään Jack Bogosianille vielä. No niin, sehän oli kiva hyökkäys sitten se. Näin, minuutin verran vielä kolmia vastaan. Nyt on Seattle sitten paikka tappaa tää peli. Purakowski ampuu välittömästi tulisesti. Vastustaja kämmenee siitä. Right! Ja sitten Anderson vittuu se kiekko siitä pahimmalta tontilta. Vähän pahasti jää tämä hyökkäys kuten elämää. Swayman pelaa vielä maalin taakse Shen. Nyt kyllä kampatti. Nyt veettiin kyllä jalakaan alta, mutta ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Right viiva. Bjorkstrand laukoo. Kiekko pomppi. Laukauskin lähtee sitä viivan tuntumasta. Nyt eipä... Oi oi, mikä kääntö! Jared McCann kikkaa Swaymanin kanssa. Swayman kestää. Nyt pitää Swayman meitä kyllä pystyy seko hölmöillään ihan koko joukkueen voimin nyt täydellisesti. Nyt jumalata kiekko pois sieltä. Ja jälleen tulee jäähy Kälkärille. Jälleen tulee jäähy. Purakowski. McCann ampuu. McCann edelleen. Ei saa kiekkoa pois. Bjorkstrand. Tane. Right, ja ai, missä se kiekko on? Ja nyt kyllä hyppää sitten kaikki uskomatonta. Siinä vähän heittäydyttiin oman joukkueen puolesta. Itse kyllä tuo tilanne annettiin vastustajalle. Paul ei ole kyllä tästä tuomista yhtään tyytyväinen. Enkä kyllä minäkään. En toki nähnyt tilannettakaan, mistä se tulee. No, ei mitään jälleen. Seuraat 2 minuuttia aveita. Kostisper ja Mamoto. Schultz, laukaus lähtee ja kiekko maalisi ja niin kuuden lyö mailan väliin. Ja näin näyttää Kraken jälleen karkaava. Ja Dupuolen aloitusvoitto. Ja sitten tulee jälleen Ei oo tosi. Annetaan ratkaisuavaimet Seattlelle kyllä aivan täysin. Ja Mamoto pääsee taklauksen läpi. Vantaveri paikkaa Kuudelle. Ja Mamoto nyt vetää jo aika kovalla riskitasolla. Ja sieltä tulee Jaris Vartz toinen maali, tää ottanut peli 6-2. Vieläkö pystytään kaunistelemaan tästä tilastoja? Ollaan häviämässä iso 4 pisteen ottelu. McCann vielä tukee siihen maaliin, että ei herra jumala, miten tämä vitun puolustus on tämmöstä. Keller vastahyökkäyksi. Keller tulee itse omaa ratkaisu, ei onnistu. 13 sekuntia, vieläkö päästään iskemään yksi. Erik Haula. Pelataan Vantaver Pelletierille, joka vielä kertaalle saa Domenvin liittymään. Toki aivan täysin tilastojen kaunistelua tämä Jako Pelletierin maali, mutta saahanpa nyt yksi laitettua sentään. Annetaan vielä yksi pommi. Ei anneta. No vähän tuommoinen pikkunen tönäsy, siihen päättyy peli ja Seattle voittaa. 3-6 vieraskaukalossa iso peli. Laukaukset menee 3-1-2-8 Seattlelle. Me taklattiin paljon enemmän ja otettiin myös jäähyjä paljon enemmän, oikeastaan noin niin kuin 100% enemmän.
Tämä joukkueen meininkiä voi verrata ihan suoraan oikein elämän Kolumbukseen tällä hetkellä. Peli on näpeissä, kolmas erä alkaa ja sitten vitun tyhmiä jäähyjä. Onnistutaan ihan ite niin kusemaan omat murot tässä täyteen. Sen jälkeen me lapataan ihan vittu mielissään sitä kusista muroa suuhun. Oikein ärsyttää tämmönen toiminta. Katsotaan nyt kuitenkin pistepörssi vielä joukkueen sisältä. Nytten kun pistetään pillejä pussiin, Clayton Keller 14+23, 37 tehopistettä. Elias Lindholm hyvin siinä ykkösketjussa, kanssa 30 pisteeseen yltää Eberle 25. Eberle ehkä vähän tahti hyytynyt, mutta katsotaan nyt rauhassa. Tony DeAngelo myös hyvin pakin paikalta, 36 ottelun 32 tehopistettä. Matselikin maalittilinsä avannut 5+16 tällä hetkellä. Kevin Sattenkirk, joka ei mahu edes meillä kokoonpano, on sitten 16 tehopisteessä tuolla. Näin. Meillä on aika paljon niin kuin muuten semmoisia kohtalaisen vanahojakin ukkoja tässä joukkueessa, mutta ei vaan, on nuoruutta ja on sitten niin kuin parasta ikää ja on vanhaa senioria ja settää ja kaiken näköistä poikaa, mutta ei vaan jostain syystä tällä hetkellä oikein riitä. Veskaritilastot, no Sveimanilla ei hirveästi ole pelejä tällä kaudella, 8 starttia, koko se 9 starttia tälle kautta, 91 kuitenkin torjuntaprosentti, että selkeästi parempaan suuntaan. Nyt vaan toivotan, että meidän puolustus ei ihan yhtä lailla jatkossa enää sekoilisi. Jättäkäähän ihmeessä kommenttia, miltä meidän siirrot vaikutti, paraniko joukkue, heikkenikö se, oliko typeriä siirtoja, hyviä siirtoja, mitä siirtoja oli. Muistakaa myös ihmiset tykätä videosta ja tilatkaa kanava, jos ette jostain kumman syystä ole sitä tehnyt vielä. Näissä videoissa kuitenkin käy se 45% tilaamattomia katsojia katsomassa, joten ehdottomasti nyt tilausnappia päälle ja näin päin pois. Nyt se on mun osa. Kiitos ja moi!